Hyvää huomenta. Seuraavaksi lähdetään hakemaan kamoja tuolta meidän sedältä, tädiltä. Sinne on lähetetty about 100 kilon eestä. Sen jälkeen mennään keikkamestalle. Katsotaan minkälainen paikka, katsotaan vähän soundit kohilleen ja sitten varmaan lähdetään vähän katsomaan kaupunkia ja ihmettelemään kerkkoa. Ollaan Berliinissä, kun aamulla aikainen herätys, sitten lähdetään Salzgittelle, niin huomenna ei. Ja sitten katsoo kaupunkia, niin sitten tehdään se tänään. Berliinin idyllisen vehreyden keskellä on helppoa unohtaa, että kaupunki oli tiukasti jakautunut vielä 30 vuotta sitten. Silloin tällä rajalla kävely ei olisi tullut kuuloonkaan. Ihan siis niinku eeppinen maisema. Ja tässä on semmonen illuusio. Mä monesti ajatellaan, että Suomi on niinku Euroopan tasolla ihan hiton iso maa pinta-alallisesti, mutta kattokaapa niinku vaikka Wikipediasta, että minkä kokoisia maita on vaikka Saksa, Englanti ja Ranska, ja verratkaa Suomen kokonaispinta-alaa. Saatatte yllättyä. Ja jo reissun alkumetreillä alkoivat bändin kummalliset alter-egot puskea esille. Kuten tässä. Saammeko esitellä Mr. Hillbilly Bob? Jees, nyt on saatu shoppikamat. Kai tuossa on shoppi, semmonen tausta ja meidän uusi backdroppi ja kaikkea pientä salaa. Nyt mennään sinne illan baarille. Mennään sinne tekemään soundcheckia ja katsotaan vähän mitä noista paketeista löytyy. Vähän jännittää. Ja millään noin viedään takas Suomeen. Fucking awesome! I love my job! Stoked! Joo, ei, tänään on erikoisolut baari, missä ollaan jo. Okei. Berliin. Eiks mulla olekaan Mersussa? Onks tää baari? Mitä? Joo, tässä mitä sais olla? On vettä tarjolla ja toisenlaista vettä. Erikoisolut baari. Saako olla vettä? Sinulla ei muuta tarjolla. Ladies and gentlemen, one and only, Esa Leiro. Joo, on tässä tullut soiteltua ja laulettua. Koko kesä jossakin. Viimeisen korttiin. Viimeisen norttiin. Vähän tragikoominen. No niin, nyt ollaan Bryggeri Helsingissä ja siis Berliinissä. Tämän ravintolan nimi on Bryggeri Helsinki. Illan keikkapaikka ja vaikka täällä on tässä auki vielä, niin ystävällisesti suomeksi moikkasivat meitä baarinpitäjät ja kutsuvat nauttimaan juomia. Ja otettiin tässä sitten oluet ja löytyi vielä Nikollekin vanhalle herkkusuulle mustikkalonkero oikein täältä. Tuliaisiksi Suomeen. Yksi soundcheckien äärimmäisen vaikeimmasta on se, että kun tsekataan yksi soitin kerrallaan, niin muilla on äärimmäisen vaikeuksia olla soittamatta siellä. Se on hyvä esimerkki. Sven soittaa, kurkkaa tuonne, niin kuinka moni sinne yrittää livauttaa jotain sekaan. Jotain samaa. Ja niin edessä olikin ensimmäinen keikka ja myös Dark Ride Shop saatiin ensimmäistä kertaa pystyyn. Aika kivasti sopi mainoskasvomme Nelli Makkonen hymyilemään keskelle Berliiniä, vai mitä olette mieltä?
Ennen ensimmäistä keikkaa oli aika ottaa iisisti ja katsastaa vähän Berliiniä. Tässä on soundcheck tehty ja lähdettiin katselemaan vähän kylille. Metrolla, eikö mikä se oli tämmönen raitiovaunu, millä tultiin tänne keskustaan. Spora, kyllä. Pääkaupungissa yleensä sanotaan. Juuri näin. Ja kuuma oli. Hiki lirisi selkää pitkin ja tultiin vähän levähtämään tähän ja yhden pienen bissen tilasin kohtaan. Kohta lähdetään keikkamestalle takaisin. Bryggeri Helsinki Berliinissä ja tulee kaunis keikka tänään ja toisin kuin Seppo Räty sanoi, niin kyllä minun mielestä Saksa on hyvä maa. Asua, elää ja yrittää. Die Mannschaft. Siisumies Lappuhaalarissa on sanonut kaikki. Tosi kiva olla ja on lämmintä. Pikkasen jännittää, on kuitenkin ensimmäinen keikka koko kiertueella, jos ei sitä eilistä pikkukonserttia oteta huomioon. Niko on varmaan sitä mieltä, että sitä ei oteta huomioon. Se oli hyvä avaus. Ja nyt tänään tosiaan, niin vaikea nyt sanoa enää nyt, että jännittääkö mikään. Settilista on ihan semmonen rento ja vähän open-end meiningillä, jos sä sanoit, miten pitkä se on. Yhdellä toista pitää olla hiljasti silleen tavallaan niin kuin iltahan loppuun tavallaan hyvissä ajoin. Hyvä niin, koska meillä huomenna on rough day. 8 vissiin lähdetään Aikana lähtee. 3 tuntia ajellaan sinne Salzgitteriin ja haetaan kamat ja tehdään check-init sinne hotelliin ja kaikki on valmisteltu kyllä. Pitäis mennä nopeasti. Ja varmaan mä saan huomenna viimeisen rumpusetin, niin ei tarvi enää pahvilaatikolta soittaa. Joka kuulostaa muuten aika hyvältä. Se on hämmentävä juttu. Shoppikamoja tuli tänään ja siinä oli tämmönen backdropperi tausta kangas, otin sen pahvilaatikon ja laitoin sen tuolille, laitoin siihen mikki kiinni. Sitten rupesin soittamaan, niin meidän ääniministeri Niko Blankenstein sai siitä yhtäkkiä bassorumun kaltaisen soundin. Ja sillä nyt jytkytetään tänään, joskus tehdään pienillä asioilla. Ja niinhän sitä tarve tekee keksintöjä. Ja nyt oli tarve tehdä tommonen hyvä soundinen pikku pahvilaatikko. Semmonen löytyi ja asiassa onnistuttiin. Jes, eka veto luvassa. Arki-ilta, torstai. Täällä ei mitään Jussia ole sen kummemmin. Vastapäätä baari. Tuolla on baari likipitään tyhjä, mutta me pojat ei siitä oteta stressiä. Otetaan tästä hyvä startti koko reissulle ja sellainen rento veto. Rakennetaan nimenomaan fiilistä tähän iltaan ja katsotaan, yritetään saada porukkaa tänne. Let's start a fucking riot here. Oops. A little bit of chicken fry.
arki-ilta, volyymirajat tuli vastaan, aikarajat tuli vastaan. Huomasin, että äijillä oli jännitys tosi paljon osalla, siis todella paljon, mutta hyvä startata näin ja tästä hyvä lähteä lasattaa Saksaa eteenpäin. Äärimmäisen kiva keikka takana Bryggeri Helsingissä. Se kiva juttu oli, että se oli semmoinen pehmeä lasku, että tultiin Suomesta, mentiin suomalaiseen ravintolaan. Tästä lähti se kiertue, huomenna mennään Braunschweigin, eli sieltä tulee ensimmäinen full scale keikka. Eli soitetaan koko kattauksella, soitetaan lujaa, koska siitä siellä odotetaan. Bändi on soittanut hirveän hyvin, Blankensteinin Niko on tehnyt hirveän hyvän työn, hyvä oli soundi. Tanja oli tehnyt upean työn tuolla shopissa, kasannut sen. Tämä oli semmoinen kiva, kuiva harjoitus ennen sitä varsinaista kiertuetta. Yeah, you know, it's absolutely amazing, you know, just what we did, you know, we played a, you know, kick-ass show in Berlin, but the house was packed, you know, I was stoked. Yeah, I got one thing to tell to you, boy. You know, me and the Lord, we have an understanding, and wherever I play, chicks fucking love it. You know, it's what I do, I'm stoked. Amazing, you know, and it's really, you know, fucking A, you know. Yeah, I love my job and Yeah. doing cocaine, doing cheap Yeah. whores and all that shit. Oh yeah, it's amazing. You know, tomorrow we go to Würzburg. That's The Würzburg, that's like the best of the burgs here. yeah. Somewhere in the area. They all got a burg for Würzburg. It's like It's the best burg, yeah. Keikan jälkeen vuorossa oli siirtyminen hotellille ja matkan varrelle sattui mukavasti Berliinin keskeisiä nähtävyyksiä. Seuraavassa jaksossa vuorossa siirtyminen Braunschweigiin ja ensimmäinen keikka täydellä laitekattauksella. Lisäksi otamme selvää, miten bändi päätyi tunniksi suoraan radiolähetykseen soittamaan yli 500 000 radion kuuntelijalle. Pysy matkassa mukana.